työn orjat sorro yöstä nouskaamme. Joo, se yöhukihan se tuli. Tai kysyi, että ajanko yö, niin minä, että saatan minä ajan. Vaikka siinä Lingon korjausvideolla sanoo, että aamulla töihin. Ovaa. Sepä nyt on sama, lähteekö aamulla vai illan. Oi kauhean kolonen tämä heti. Yskä alkaa vähän niinkö helpottamaan. Välillä tulla melko syvällä jossain nielussa, niin tuntuu niinkö joku kutittas oikein tälleen. Tulee semmosia äkkinäisiä. Toi saatana. Äkkiä pitää sitten yskästä, niin tuntuu, että se pää halakia. No tietää se kaikki, kun joutuu rykimään niskat jääkkäneen. Niin. Tuntuu, että se on, pääkallokin on kippäänä jo tästä rykimisestä. No muuten tämä on sillä tavalla niinkö... Ei lihaksia säre enää eikä mitään. Ja tässä ollaan niinkö tervehtimään päin, millä tuo saas tuon yskejä äänen kuntoon. Joo, minä siinä jo tuurin vaihtokuorman kävin purkamassa ja sitten kävin tuolla rannikolla yhden kiilan nakkaamassa ja nyt käyn tuurin vaihtokuorman tekemässä tää aamuksi kuorman päälle se tuli. Kemmiin tukkia vie ihan valmiiksi se. Kerkeä käydä vielä toisen vielä huomenna viemässä sitten. Päivässä aikaa. Aamulla jo 6:00. Mitähän se oli jälkeen 6:00, minä keittelin kahvia. Piti siinä vähän päivällä sohvalla ottaa pikku tirsoja. Toki tämä kelirikon aikaankaan ollut näin huono tämä tie, eikä me silloin ajettiin tuolla. Ajettiin tuolta monta viikkoa silloin kelirikon aikaan. Oliko se tosta oli sen pahimmolle? Mitä se oli? Esitään, kerkesikö se sulla tämä tie? En jaksa muista. No on tosta vähän isommaksi kartta, että ei aja hilipasen ohi tosta mehtätien haarasta. Se on sitä vaille tuolta kurkusta irtoa jottaa, kun se on. Ei se, kun se on kuiva, minä oon. Päivällä ei kuumaa höyryä hengitin ja... Viikonloppuna ei hengitin kuumaa höyryä, vaan ei. Ei se, kun se pysyy vaan kuivana tuo kurkku. Oon kokeillut kaikkea. Lämmintä kaakaata, kylmää kaakaata. Jukurttia. Suklaata imeskelly oikein, että se valuus kurkkua myötä, että ne vähän rauhoittaisi, että ei tarvitsisi yskiä koko aikaa. No ei siihen ole keinoa löytynyt.
tyytystä mä en tiedä. Tuossa ne menee kun ne maakivi. Ei se sattunut. Ei sattunut ihan eturataan. Pitäisikö se tähteen tuota tähdessä? Se nyt on tähden. Aika tästä pitkä aika, kun täällä on satanut, kun täällä tulee asfalttitietin lainehti vesi. Joko tässähän se tuli. Oliko mulla ristirankki, niin mulla mahtoi olla tuota... Miten mulla on täällä telirattaa nyt? Nyt se on. Piin tuota. Kolmosta ilmassa on pitänyt nyt jo tyhjänä ajellut. Nousee melkoisesti vaaralta. Tässä oli joku siemenpuuhakku. Siemenpuuhomma täällä oli. Siinä on puomi. Täällä on niitä keppejä näkyy. Joo, se on sulli on heti sen näköistä, että se tuota on kans siemenpuuta. Pikkutukki otettu. E2 niin tuommoinen Ronilatva jaettu. Ja täällä oli kahdessa kohtaa näitä puuja. Joutuuko tässä vähän niinku hyppää? Olisiko niitä tässä, eikö on siinä kahdessa kohtaa näitä tukkia? Kahdessa kohtaa tukkiloisia. Ei ollut välikääntöpaikka. Minä asti täällä joutuu aijat töröttelemään. Tämä on parempi tämä haara täällä kuin mitä on tuo runkotie itse tuo päättiin. Ei se auta, kun tyytyä siihen, mitä on tarjolla. Robottaa menemään niin kuin siivikosia. Käykääpä muuten tilaamassa siivikosia sun kanava. Siellä on mukava raatinen tuota. Kaveri tekee tuota videota. Kaiken näköistä kotiaskareista ja sitten on semmoinen polttomoottorikäyttöinen kenttäsirkkeli se sillä tuota tavannessa niin se sillä tuota lautojaan sahailee ja kaiken näköisiä. Sillä oli joku paita-arvontahis siellä, niin jääkääpä kommentoimassa sinne uusimpaan videoon. Arppoa puseeraus. Ehkä siivikon sisu. Minä huomannan sen linkin tuohon alle, minä olen. Silloin. Mitä tästä on aikaa, kun minä koronaa sairastelin? Ei taas yllättäen tullut televisiosta, ei yhtään mitään. Laitan
laittaa lukien, niin näkymään kaikki ne jaksot. Niitä oli kyllä mukava kahta. Rauhallisesti puppuu ja se levittää. Se levittää varmasti sillä, että kaikki ymmärtää. Taisin mä just mainostaa silloin, milloin minä kesällä teillä vesisatteessa sitä koivukuormaa pimmeessä. Taisin silloin jo mainostaa tästä kanavasta. Uikaa, helvetti, kun oli liukas tuo laitos. Missä asti? Pitääkö ne oikeesti ajaa tuon tien päähän asti, että saapi ympäri? Ja tuossa se vissiin tulee joku. Eikö tässä tulee välikääntöpaa? Eikä varmaan näin jälkeen kummin pääse on. No. Miten minä onnistun napsuttamaan sen tuota, että se meni ryömiin? Ajetaanpa tästä. Näkkiä pystyy tästä peruuttamaan, jos se näkee, että eikä. Ei näe minkä mallin, niin tämä puska on tässä. Ei kyllä minä taas ihan oikein pää aijaa tässä on. Tässä on hyvin tilla. Oikaa. Kirkas ihan on kirkastaa, kirkkaasti mollottaa kuu, eikö nuo no, tähet. Tässä oli tämä laita, oli melko liukas se tuota. Hilipasi tyhjää pari kertaa tuossa. Mulla on webaasto päällä, että se vähän ei sun lämmin, että pystyy ovi kiinni lastaamaan, kun ei näe mitään tuota. Mustan lasin takkaan. No, melkoisesti nostattaa tänne, eikä tässä huomannut tuonne, kun ajoi tuonne mehtään, vaan että tämä näin paljon nousee tämä. Ajattelin, että tämä on jarrulla piättäin. Jarrulla piättäin, että ei tuota ihan valtaa minalle. Ajettiinko me tässä näillä seuvun, jossa kelekalla hittalaa vielä, niin melkoisia vastasia oli. Tai melkoisia, niin pahoja on luva. Lumi oli semmoista, että ei oikein meinannut tuota. Polaariskulukkeja se tuota, mitään muuta kuin pohjia myöten kaivattiin. Mikä se meni silimään, kun niin kutiin ja tuo vasen sili. Joku rähmä meni tuossa. Mikä maakivi oli tuossa. Joo, tuolla kävi alhaalla ajaa se kiilakuorma, niin siellä oli kylätiellä ajassa ne puut asfaltilta, ne saa lastata silleen. Eikä hän ole kuvata siinä, oli tuota, taloja niin paljon oli siinä ympärillä. Melko matalalla oli lanka siinä. Ei se, kun se ajoi
sopivasti keskelle pinnaa auton, niin sitähän saa puomisuorana urkkia tuota. Niin siinä on mitään ongelma. Ei se langan alta, jos se kovin matalalla on jo lähellä tietä, niin oikein pysty kohdaltaan se lastaamaan, se pitää vähän niinkin vitaseen lastata autoja ja kärryt. Niin oli melko urkkimista siinä. Tuonne tunne puu päättää. Näin näkyy ne meidän kyllä valotetussa. Siinähän niitä on tukki. Miten ne on jäänytkin tulle? Laveeriksi. Ei me nyt nostele tuota. Nostelaisko tänne jouset laittaa alas? Oh, aivan on kauhean kun mahoitun tähän. Ylikuumina kun lämmin on tämä kamera, vai jospa se täällä nyt jäähtyis, kun se tuota, näpä katoo miten se tuota. Näyttääkö se mitta? Oho. Taarataanpa vielä. Kuinka tällä pari kuormaa piti näitä kaikkia olla. No. Eikö se ottanutkaan sitä? No nyt se. Tää ihan. Suosiolla. Jättää nosturin pois. Viekkää sen toisen nosturin kanssa, jos sen jääpi vaijaksi. Vietävänä on kuitenkin pois. On semmonen mukava lupsakka. Lämmin ilma on. Mitä sitä oli? 12 astetta. 12 astetta, kun sitä oli lämmintä. Etelän puolelta se tuntuu tuuleskentelevan, kun se on mulla keola on. Keola on nyt niinku etelää kohti. Näitä ei tarvitse isommin asetella, näistä varmaan saavi painot ihan kohtuun. Siirtää vaan. Vähän eteenpäin.
Ensi viikon maanantaille oli katsastus tälle autolle. Sen pitää tuohon toiselle puolelle tuohon apujouseen vaihtaa puslaja. Pusla ainakin, muuta ei kyllä niinku hoksaa. Vaatis. Joko se niinkö on? Siinä oli melko paljon, mennä kun jouset alas. Tyhjää remuassi. Pitääkö panna ihan merkki takki päälle? Jaa, mulla oli vaihe päällä. No. Meneekö tuommoista hiesumaata on tuommoinen? Meneekö ne piti panna etukutyviisiä tuon keskellä? Mukavan sorttista tukkia on kerran. Tuo apteeraus sitten on tuo ensolle semmonen, että siinä ei sitä lyhyttä palikkaa oo, että se on semmoista aika tasamittaista tämä tukki. Tähän on mukava pistellä kyyti. No. Nyt on maanantaa, niin sitähän nyt niinkö tiistaina siirrytään tuota tässä talossa niin Göteborgin aika. Kävi tuota hakemassa tuota Volvon myyjältä niin uuden Volvo, se oli tullut tuota. Tuli tuota muutamaa kuukautta etuajassa, kun se minun käsityksen mukaan piti marraskuussa, kun se piti vasta tulla, niin se oli nyt tuota... Mitä tästä aikaa, kun ne ilmoitti, nyt se tulee. 21. päivä tulee niin tuonne myyjälle se auto, ja no niin, ja se oli tullut silloin. Oli kyllä torstaa päivä, kun se oli. Oli tullut. Tullut ja no sehän on jo hallissa, se iso on meidän se auto, kun tämä tulee tämä videon julkiseksi. Niin.
Se kävi huomenna sen hakkeen ja sitten kävi tuolta Budenista hakkeen päällirakennetehtaalta, niin kävi hakemassa siihen täydellisen apurunkosarjan ja sermiin ja nosturitelineet tulee. Pankot siihen vissiin tulee vanhat, mitkä tuli siinä. Ostettiin semmonen vanha apurunko. No, eikä mikä se tuli siihen. Oli tarkoitus siihen Mersuun laittaa silloin, vaan ei se onnistunut, kun se oli liian lyhyt. Siinä on vähän käytetty. S-tiijat on. S-10-pankot on. Niin. Ne on mittaan mun hiekkapuhalta ja maalaan vaan ne siniset pankot harmaaksi. Niin ne menee ihan täysin. Täytyy sen jättää koloon vähän tuohon, kun se on kuitenkin kokoneen viito. Olikin sinne, ei siinä tee lankoja tuossa niin paljon ollut, että vähän edes saapi kuitenkin alemmin. Niin ite laittaa sen päälivarusteet siihen. Se on niin paljon halvempi niin paljon halvempi ite laittaa, että niitä ei kahta puhetta katso missä alkaa laitetta, niin saatanan kallista. Ja nyt se meni tonne väärään. Väärään nippuun tuo korallinen menki. Vai se oli justiinsa tasan 16 tonnia, kun näitä autoon laitan. Mikähän siinä kanto oli? Kummalla puolella? Oliko se tällä puolella se pino? Seuraava pino, miten ne on? Silleenpä nyt on sama, kun se pyörii tässä kerran ympyrää. Se oli taas pinonsavi kettingit levittetty. Se on kyllä se. Meidän Mersu, mikä keväällä esitteli jollain videolla, niin se on vieläkin Mersulla laitettava. Siitä ei ole valitus tehty. Valitus tehty siitä hommasta. Ja se on nyt ollut 18 viikkoa siinä. Luule on Mersulla. Siihen ei tarvitse mitään muuta tarvinnut laittaa kuin karjapuskuri, valorauta, hiekottajille sähköt, nosturisähköt, kun siihen piti kytkeä. Ja lisää valot. Oliko siinä muut? 18 viikkoa seisomassa. 29. päivä toukokuuta on viety sinne se auto ja se on vieläkin.
Niin on käsittämätön, on jälkimarkkinointi Mersulla kyllä. Käsitti vissiin vähän väärin se kyllä keväällä, kun se jätti sinne se auto ja sanoi, että ei oo kiire. Ei oo kiire, vaikka auto on kuukauvenkin täällä. Mutta kun se on ollut 4 kuukautta jo siinä, niin se on vähän turhan paljon. Oh, laskepa nyt joudut alas. Kyllä se ymmärtää, että se kuukauden jälkeen sanoisivat, että menee vielä viikko tai kaksi, mutta ne on nyt 3 edellistä viikkoa aikoneet ottaa sitä sisälle sitä autoa, ja eikä se ole liikkunut mihinkään sieltä kentältä se auto. Tuommoisia asioita ei kannata enää kertomatta jättää, kun se on ihan vaan saamattomuutta. Ei mitään muuta, se ei oo. Ei saatana, näitä on niin maata näitä tukkeja. Tämä ei kyllä mene edes 2:ssakaan kuormassa. Näyttää kyllä niin isolta. Tuossa on nippu vähän toista. Miksi se on kauas jättänyt tuon pinnan? Kaukana, joo. Tää on täälläkin niin veho maahan tuojana Mersulle. Ja sitten on nämä liikkeet, myyjäliikkeet on sitten onko ne vissiin, ne vahtaa olla yksityis, onko ne niinku yrittäjävetoisia, mitenhän ne.
vähän veho se kuitenkin on niinku maahan tuojan. Täällä ei vehon korjaamo. Etelässä niitä on veholla, kun vehon korjaamoita on olemassa. Semmonen oli se Mersu-keissi. No, liikuppa nyt johonkin suuntaan. Tämä on kyllä mukavaksi osoittautunut tämä koura. Minä olen kyllä tähän tykästynyt. En sano, että rakastunut, kun rautaa ei saa rakastua. Tykästyn. Tämmöisessä ajossa, missä on 90% purku aina. Ei tarvi yhtään isompi koura kyllä olla. Tulee laiteltua vähän visumminkin noita puita, kun ne on tuota... Niitä ei niin kauheeta määrää ole, niin jonkun lailla puulla, niin... Nää saattaa äkkiä... Yhden tonnin nippuun enää pidi naputella puita. Ilman tuo laita puutu. Hän on tullut mukaan painavia nämä tuukat. Nämä on. Mitä älyttömiä paat. Onko niistä tuolta ylhäältä ajanut, niin onko ne siinä ollut? Vaikka ne tulee vaaran päällä, niin painavempia saatana voi olla. Uskonko minä tuohon vaan? Nyt on 17 ja 2. Pannaanpa tuo.
Miksihän se ei mukaan löyvä tuota verkkoa? Mä en käytin EPS-säpi vaan irti siitä. Oli jännä, että se heti löytää sitten. Käyttää tuota. Ja pukkaa takaisin. Onko mä tuota kaksi puuta ennen? Täys paino silloin. Enlig Kranvåg. Tuliko sitten väärään paikkaan? Mulla on laitettua se boksi, että sen mukaan on tuolla niin piilossa, mutta kun se näin sen löytää, kun käyttää tuon pitääs löytää, löytyisi ainakin edellisellä kuorma. Onko se tässä puhelimessa ja se vikaa? Eikö nyt se on tuossa? Mahtaa tässä puhelimessa olla tämä vikaa, kun se. Joo, kun tämä miettii, niin saatana on pitkä. Joo. Ja se ei tuon siinä nyt. On no siinä just se, mitä pitää ollakin. No. Ehdo sillä asti. Vielä on koukku. Meidän kannattaisi opetella tuolta kahtoon, missä se on. Tästä ei joka kerta olla kahtomassa. No. No, miten se tuolla? Liikaa nostin mukaan, kun kuulu kiviä ottavan kiinni. Jätetään Manu Sammalle tuonne niitä. Ei tarvit.
pysyyhän se siinä laijassa, kun aikansa niitä nitkutteli. Lehtelee kanto, kun tämä mäessä lastaa tätä. Kuin paljon tuota akselia painaa, en tiedä, senpä näkee. Yöperho on koteloitunut lentää. Menee ulos. Yöperho on koteloitu. No. Ei sitten kun et kerran haluu. Käännetään toisin. Heti paljon paremmin. Jotenkin mulla kyllä vähän epäilyttää tuo kärryn paino. Ei mulla kyllä äsken, että se sullikuorma, kun minä tein, niin nosturin vaaka kahdeita, niin 200 kiloa. Ja kun ne mukaan nytte on. Nyt teidän on mukaan tuota oikeassa painossa tuo kärry ja nosturivaakan mukaan elikin mainkka. No, taputtaa hallin pihalle vähemmäksi, jos niitä on. Tuhansia tonneja enää liikkaa. Jaa, mutta sehän meni se yksi sinne. Auto, sehän meni 700. Mitä se oli se kourallinen? Eli siellä on 34 000. Ei, no auto se kuitenkin on oikeampaa. Sen minä katson äskettä, kun siirsin tuossa.
Ei, kyllä tämä ihan oikealta näyttää nyt. Joo, kun se oli se. Niin, nämä nyt väärään järjestyksen, kun tuo iso metikkä tuolla lajissa. Ne ei mitään oikein muuten pysty laittamaan. Oliko siinä semmosia hienoja? Miten ne saadaan asetettua? Ei nämä mene edes. Vaikka laittaisi harjakuorman. Kyllä minä sen uskon nyt, että siinä on. No. Helvetti, sitä kahtoo tuonne. Nostaa menee. Jaa, jos oli väärä leuka vielä kappeella leualla, niin ei se. Ne, jotka ei seuraa puuajia tarkemmin, niin mistä tietää, että kumpi on isompi leuka, niin isompi leuka on tuo, missä ei ole reikää tuossa. Tuossa pienemmässä leuvassa on tuo reikä tuossa. Kyllähän se isossa ei ole. Näin minä otan nuo tuosta pois. Miksi mulla on semmonen kutina tosiaan? Ne oli liikaa. Saattaa tuo kärry, kun se on vastasella tuossa, niin tai myötäisellä, että nyt ollaan. Muuttaa lukemia siitä vielä. Se oli siinä eikä missään minian persiessä. Niin väärän, ei sattunut väärän ketin hanskat. Tai väärän käy hanskat. No joo, ei pesä tässä pimiässä enää mitään tuota. Sitten on tuon kuorman. Katellaan ja kuulostellaan.